No niin, nyt pelataan Brawl Starsia videolla, mitä ei ole ennen pelattukaan. Mulla on tuolla Brawl Passissa yksi legendaarinen Star Droppi. Mutta sitä ennen voitais pelaa pari matsia. Lähdetään nyt tästä, otetaan vaikka Sam. No niin. Eli mä oon siis pelannut Brawl Starsia niinku... No on nyt 4 vuotta, mutta mulla on puhelin aina hajoin, niin sitten joutuu aina tekemään uuden käyttäen. Mä oon 4,5 viikkoa pelannut, niin nyt oon saanut ihan hyvin pokaaleja. Mutta nyt ollaan tosissaan tässä matsissa. Saminkaan, Mr. B tuolla nyt kuole. Ei jumala nyt äkkiä karku. Ohi mitään vitsiä, melkein kuole. Äkkiä hakee se mun superi takas. Nyt voitais pelata tää matsi ja sit voitais se legendaari Star Droppi. Ja sit jos se tulee uusi rämäpää, niin pelataan 2 matsia sillä. Mut jos se tulee asu jollekin rämäpäälle, niin sit pelataan 1. Että silloin, mut jos sit sieltä ei tuu mitään, joka on aika harmittavaa, niin sitten voidaan vielä noin 1 matsi ollaan rämäpäälle randomista pelaa. Mutta 3 tyyppiä enää elos. Ei. Joo, ei voi. No, tultiin sentään 3. Et ihan hyvä sinänsä. Mut katsotaan sekä paljon mulla on noita pokaaleita. Mulla on nyt 11 893 vai 5. Siinä on sitten jengi. Mä oon tämmöisessä Suomen jengissä. Täällä on hauskaa. Megaboss on aina täyteen ja kaikki on kivoja toisilleen. Silleen. Mut nyt mennään avaamaan tuo legendaari Star Droppi. Ja katsotaan, jos tulee jotain hyvää. Mä pistän nyt silmät kiinni. Ja avaan nenällä, että sitten saatte nähdä. Noniin. Lähtee nyt. Tuliskohan sieltä joku rämäpää. Ja. Ei. Hyperlataus. Voi. Dynamikelle. Pitäis Dynamike päivittää, mutta en mä viitti oikeastaan. No. Otetaan randomilla nyt joku silmät kiinni tosta. Pelataan siihen random joku matsi. No niin, Brock. Ottaa tosta silmät kiinni ja mikä tulee... No niin, pokaalipakko. No, mennään nyt sit pelaamaan. Toivottavasti ei jää miinukselle. Mä nyt kyllä harmittaa. On ollut oikeastaan aika huonoa tuuria niitten 100 Star Dropin kanssa oikeesti, että... Mä en oo oikeastaan niistä saanut kuin 2 legendaarista niistä 100 Star Dropista. Ei tullut kuin uusi rämäpää, se oli toi Sam. Mutta tosissaan nyt pelataan tää. Ei jumala tuolta tulee nää, niin... No, mikä vitsi one shottaja toi oli. No niin, no -2. No elämä on ja se jatkuu. Ei haittaa mitään. Pelataan Samille vielä yksin peli, niin sitten saa sitten sen. Sitten pelattuu sitten. No niin. Mene jo. No niin. Jos nyt oltaan se ensimmäisenä, olisi aika hyvä. Tuskin me nyt ollaan. Ai saakeli, kun toi Jacki nyt tuolta tulee. Ei, mitä mä teen. Nyt se kämppii tossa, että mä en saa tuot superia. Oi vitsi. No niin, nyt se lähtee oikeesti tonne. No niin, se on superin. Ei, hyvä. Ota, ei.
Hyvä. Ai. Oltiin 6. No, ei voi mitään. Pistäkää kommenttia, like, tilatkaa kanavaa, jos haluatte lisää näitä Brawl Stars videoita.